Tervehdys, minä Armo Toni ja jatketaan hetken aikaa SimCityä tässä. Kaiken kiireen keskellä. Viimeksi taidettiin tehdä megatorni. On kanssa tullut klassikko taas. Tuotto tänään, tuotto eilen. Kun nämä kauppatasot, ne ei kyllä yleensä niin kuin, ne ei vaan menesty kunnolla. Laitetaan asuntotasoja lisää. Mitä nämä maksaa muuten kappaleella? Ei mitään hajua. Ei kovin paljon. Tossa joo. 15-62 myyntiä keskimäärin tunnissa, okei. Sitä lukuahan mä etsin. Eli katsotaan, se voi... Nyt tulee uusi taso ja kaikkea, niin... Ehkä se siirtyy voitolle tai plus minus nollaan. Jossain vaiheessa. Mut joo, tossa muuten näkyykin, nyt tie on jo tyhjä. Mut nämä megatornit aiheuttaa sen muuten pirusti liikennettä lisää. Olisi pitänyt varmaan tuhota tää eka taso ja tehdä siitä kakkos keskivarakkaiden alue. Koska nyt ne valittaa tossa. Mut, en mä tiedä, onko sillä väliä. Sulattamo, se olisi kiva saada. Siinä on jo aikoja sitten saatu ne vaatimukset täyteen, mutta nyt puuttuu vaan rahaa. Mitäs tuolla sanotaan? Juu. Sinne on jo lisätty. Tuotto tänään 5100. Miinusta. Okei, asuntoja vuokrattavana. No, kai se sitä lähtee. Ja kohta ollaan siinä 200. Mitä sitä nyt haluaa? Ai niin, kun täällä oli pormestarin talo ja kartano on asiat erikseen. Hitsi. Mitäskö se laittaa sitten tohon? Siitäkin voi olla ihan hyvät näkymät. No niin. Tulot, kulut. Okei, nyt päästiin pikkasen voitolle. Eli kaikki hyvin siellä. Se vaati vaan 2 tasoa sitten. Jaa, nyt meillä on yli 200 000 rahaa. Joten se tarkoittaa sitä, että voidaan tehdä tämä. Sulatusdivisioona. Mut tehdään ensin tosta jostain kohtaa tie mahdollisimman läheltä. Noin. Sieltä. Noin. Anomus rakentaa sulattamo hyväksyttiin. Ja se maksaa no 55 000 melkein. Joten tehdään sepia. Joo, nyt ei enää kukaan valita tästä tornista. Katsotaas. Rikkaiden tasoille olisi kysyntää, mutta... Otetaan tommonen köyhienkin kauppa-alue sinne. Mutta vielä hetken aikaa, niin saadaan se kuuluisa sulattamo. Ai niin. Tosiaan. Sehän saastuttaa pirusti.
joten se olisi kiva saada... Hetkinen, miten siellä voidaan rakentaa? Juu, tohon vaan. Saastuttaa pirusti ja vie myös vettä ja energiaa ja kaikkea mahdollista, joten... No, kartano sai päivityksen. Okei, ja sitten... Tuotetaanko siellä metallia vai seostetta? Niin, ja nääkin maksaa ihan pirusti. Seoste on muistaakseni arvokkaampaa. Sitä kannattaa tuottaa. Paitsi jos tarvii metallia johonkin. Sitten tarvitaan vaan toi taas... Rahtiasema. Pitäisikö se sijoittaa ihan tänne? Ja siihen seostevarasto. Jäämetallivarasto. Siellä kuitenkin oli valmiina tuossa sulattamassa aina vakiona toi, että saa metallia, niin... Niin, annetaan sen olla niin. No niin, ja tosta muuten näki, ei tuolta vaan tosta, että per 10 tonnia, niin nämä on huomattavasti arvokkaampia kuin. Oh, taas mä painoin väärin. Niin, raakamalmi 7500 vaan. Ja nyt... Käytetään malmia paikallisesti. Kumpi varasto? Noin. Ruvetaan käyttämään se paikallisesti. Toinen niistä voi viedä ulos vielä. Kun mä katsoin, tuollahan on... Raakamalmille aika hyvät voitot, että se on niinku se, millä tää kaupunki tekee rahansa. Tarvitaan virtaa. Juu. Niin, toi megatorni. Ja sitten tää... No. Tulikohan pieni virhe tehtyä. Koko kaupunki pienenee nyt kyllä muuten. Okei. Okay. 75. Aha, tää saastuttaa vähemmän, mutta tää polttaa hiiltä ihan pirusti enemmän. Tää ei ollutkaan hyvä veto. No, mutta toi hiili on kuitenkin sellainen, sitä pitäisi loppujen lopuksi päästä eroonkin täällä kaupungissa, että... Mut nyt meillä on tarpeeksi sähköä kuitenkin. Nyt kun toi vielä käynnistyy tosta, niin... Hyvä. Mut mites se vesi? Vähissä. Joo, pohjavesiin alkaa loppuun tältä alueelta. Miksi täällä paska valuu niin kun... Jätelaitoksella jo sähkö. Kierrätyskeskus. Tää kierrätyskeskus voisi olla ihan jees, mutta... Mikä täällä on niin kun... Se pitäisi lähteä kyllä nyt pyörii.
No niin. No niin, tuottaa. Hyvä. Jaa, niin tääkin menee hiiltä. No käytetään paikallisesti tuolta puolesta ja siitäkin. Ja mitäs meidän torni voi? Se on päässyt just voitolle. Ja nyt kysyntää olisi kaikille tasoille. Ei kun rakentaa. Ja energia loppuu taas. Okei, hiilivoimala on laajennettu aika voimakkaasti tänään. Joo. Mikäs toi? Valituksia. Joo. Vähennä ilmansaastetta. No, Pentaira ihan heti vähentää. Eli ydinvoimala-aika nyt rakentaa, jos ei ole koulutettua väestöä, mitä mulla ei ole. Ai. Vähennä ilmansaastetta tavoite onnistuu. Tekemättä mitään. Kaupankäynnin pääkonttori. Okei. Nyt sais ton rahtikeskuksen. On se hienous, että voi tehdä rahti juna-asema. Ja muutenkin varastot on laajempia. Katsotaas. Aha, näitä voi rakentaa ainoastaan noin. Eli tää ei ole hyvä kohta sille. Mutta se on siitä hyvä kohta, tai siis rakennus, että täältä voidaan poistaa tämä. Nyt se kaikki hoidetaan sieltä juna-asemalta. Niin. Ai niin, täälläkin on. Eli seosteesta alkaa tulee voittoja. Se taisi tuota omegaa tarjolla. Mut joo. Tässä on kysyntää kaikelle. Niin no siis, tai asukkailla oli kysyntää, ei kaupoille ollut kysyntää. Mitä? Suuri arkologi. Niin tää olisi nyt se suurtyö. Joo, metallistakin alkoi tulee voittoja jo. Hyvin menee.
Olisiko se... Eihän tämä ylintä tasoa edes näe. Kun maailman raja on tossa. Tota noin, kaikki näyttää olevan ok. No oli köyhille. Köyhille. No joo, miten vaan. Pitäisikö sinne laittaa työpaikkojakin? Koitetaan, mitä tapahtuu. Muistaakseni toi on yleensä ollut vähän virhe laittaa. Katsotaas. Arkeologi. Eli sinne pitäisi toimittaa tollaisia resursseja. Avaruuskeskus. Kansainvälinen lentokenttä. Energiaa. Niin. No joo. Mitäs se? Okei. Okay. Kello näyttää ton verran. Oho! Joo, mahtuu tänne vielä. Noin tuottaa myös paljon jätettä noi toimisto tai megatornit ja sulattamot sinne muut. Rahdin tuottajia ei ole tarpeeksi. Jepulis. Ei varmaan, teollisuus on pikkasen kutistunut täällä. Tarvitsemme lisää työntekijöitä. Mitäs täällä on niinku väestökapasiteetti 600 ja no alinkerros 1200, et kyllä sinne luulis löytyvä. Juu, hyvä. Kyllä se voitolliseksi menee. Ihan nää on ihan paskaa kaikki. Mut tämä. Aurinkokruunu. Toi on siis ihan ylivoimainen. Varsinkin jos useimman tornin päässä on toi energiakruunu, niin ai ai. Kohta. No, siinä menee hetki, jos rakentaa, niin kohta nähdään. Tämä teollisuusalue on kyllä surkeen pieni. Mutta kun ei ole kartassa tilaa, hemmetti, jos tämmöinen tila annetaan. Noniin, energiakruunu. Niin, nyt se lataa aurinkokennoja. Paitsi, että on hyvä. Ne kestää hetki, että se saatu. Kun päivällä se tuottaa... Hetkinen. Onks täällä maanjäristys? Selvä. Noin. Jaas, jaas.
mitä. Niin kaupunki palaa. Oho. Tää on lisää palautuja. Ne ei tällä kertaa liioitellutkaan. On täällä aika paljon. Oho, tuokin on liekeisä. No. Se on sellaista. Kasinollakin menee ihan jees. Joo, siellä ne ruikkii niitä vähitellen, että kyllä se siitä. Ihan kuin jossain olisi mielenosoitus. Kansalaiset protestoivat. No, ne menikin jo kotiin. Palon torjunta on hidasta. No nyt oli hei maanjäristys, silloin on vähän eri meininkit. Resursseja ihan semmoiseen toimintaan. Oho. Nopeus ei ollut täysillä. Mä haluaisin vielä nähdä ton, että paljon sitä oikeesti tulee. Jaa, tuon kellon aika. Nodi. Tuottaa tällä hetkellä 240 megawattia. Ja sitten kruunubonus. Se antaa heti plus 40 megawattia siihen 200 megawattiin, koska on yksi kruunu olemassa. Toi on niin kuin mielenkiintoinen. Eli hiilivoimalaitos voidaan sammuttaa. Hei, siinä oli. Okei. Okay. Siinä oli siisti ääni. Mut joo. Nyt tää koko kaupunki saa virtaansa tosta yhdestä aurinkoenergiakruunusta. Että jes, hyvää suunnittelua. Oh, tai siis näin, hyvää suunnittelua. Olikin vähän rajatumpi toi kuva, kun mä luulin. Mut joo. Siinä oli päivän jakso. Katsotaan, voisi tätä vielä yhden jakson ehkä pelata. Ehkä, mahdollisesti. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia katselmisesta ja se on moro.